bileet 2009. Mennään tsiikaan mikä meininki. Tunnetko täältä niinku suurimman osan jengistä? Totta kai. Tunnet kaikki? Katso niska, Juhani niska. Se helotisen camera. Toinen frendi. Noin käy joskus silloin kun ottaa erää. Terve! Mitä jätkä? Mitä tässä? Mitä itä? Ei mitään, vitu hyvä. Hei! Kuva! Mä oon katon lukiolla silloin kun Pive-lukki sieltä matikkaa. Tätä voi 1, 2, 3. 1, 1, 3. Ja matka jatkuu. Seuraavaan huoneeseen. Tässä on veitsen huone. Mimmi pitää hauskaa. Ei mitään. Ei, tätä on Pive on tossa, hei. Pive! Sori, ootas kumppa. Ei kun se on samppani. Jos me otetaan Pive kanssa kahdestaan skumppaan. No okei, ottakaa se kaikki ok. Sitten kaikki on ok. Ystävyyden drinkki. Ystävyyden drinkki, Pive House. Meidän talo. Pive! Hei Pive! Syntämään, niin lähet säkin Bondille. Joo, lähden sitä. Anna palaa vaan. Ei Menny huomeeksi! Todellakin. Todellakin! Pive bileissä. Hyvä meininki. Ai vittu, jätkä kuvaa meitä. Mitä se meidän näyttää silleen tosi vitu tyhjä? Jarmo! Mistä Ville? Fuck you! Ville! Laita meille hyvä biisi! Ajan hyvä biisi. Mitä biisiä sä toivot? Pendulum! Pendulum! Hyvä biisi! Pendulum! Mä vedän pari settiä tohon väliin. Se meni ylös. Näytä meille se tie sinne alas. Tilat. Niin. Ne menee parvekkeelle valkohuppana Pive. Se on tän bileet. Mennään sua. Mä vedän sua. Päivän. Sä oot herran kuvaa ja mä haluaisin esitellä, että tässä on herran Piven bileet. Tässä on hänen parveke ja ei mitään sen kummallisempaa. Täällä on kumminkin ihan 6 vuoden bileet ja